see hoone. Ensinnäkin tämä huone, tämä tila, tämä rakennus siis. Meil ei olnud omal kogudussaali. Meillä ei ollut oma seurakuntatilaa. Me käisime erinevates saalides siin linnas. Me kulimme erilaisissa tiloissa tässä kaupungissa. Ja usun, te teate nagu isana perekonnas samamoodi kuin kogudusena, se koorem on nagu, ja vastutus on kõik nagu sellel juhi peal. Ja uskon, että ymmärrätte, niin kuin isällä on perheestä, niin myös seurakunnan työntekijän päällä on tämä paine ja vastuu seurakunnasta. Ja muidugi me palvetsime mitmed selle pärast. Ja totta kai me monet rukoilimme tämän asian puolesta. Ja mul oli üks soov, et kirik võiks koosneda spordisaalist. Ja minulla oli eräs toivomus, että seurakunnan tiloihin voisi kuulua myös sellainen urheilusali. Mä olin teinud varem sporti vähän. Koska aiemmin minä olin harrastanut urheilua. Ja me palvetasime siis. Ja me rukoilimme. Ja mä ei teadnudki, että siinä linnassa sellist toonet yksi olemas on. Ja minä en edes tiennyt, että tässä kaupungissa on tällaista rakennusta ylipäänsä. Ja siis üks mees tuleb äkki minun juurde, että siinä on yksi piirivalveosa, kus on saal ja spordisaal. Ja näin tapahtui, että eräs mies tuli minun luokse ja sanoi, että tässä entisessä tämän neuvosto-armeijan käytössä ollut talossa on semmoinen iso sali sekä urheilusali. Ja me hakkasime palvetama. Ja me aloimme rukoilla. Ja siinä oli yksi teine potentsiaalinen rentnik, kes tahtis seda endale saada. Ja oli myös toinen kilpailija, joka halusi tämän tilan itselleen. Aga neil ei olnud usku. Mutta heillä ei ollut uskoa. Sest see hoone oli nii kehvas olukorras. Koska tämä tila oli hyvin kunnossa. Ja siinä mä mäletän, meillä oli Järvenpää koguduskülas. Ja mä muistan, että meillä oli silloin vierailulla seurakunta Järvenpäästä. Ja se ruum oli täiesti pimeä. Ja tämä huone oli täysin pimeänä. Ja me võtsime siin roones ringi. Ja me tässä nousimme rukouspiiriin. Ja palvetasime, että se saaks meille. Ja rukoilimme, että tästä tulisi tila meille. Ja nyt on meidän. Ja nyt tämä rakennus on tila meille. See on üks tõesti ime. Ja se on todellinen ihme. Ja me maksime selle hoone eest 1 krooni. Ja me maksoimme tästä rakennuksesta 1 kruunun. Ja teine ime on see. Ja toinen ihme on se. Meillä oli koguduses väga palju noore. Meillä seurakunnassa oli hyvin paljon nuoria. Ja siis oli meil majanduslikult väga raske aeg. Ja meillä oli taloudellisesti hyvin vaikea aika. Ei ollut autossa. Ei ollut. Autossa ei ollut kellekään noorta. Joo, nuorilla ei ollut autoja. Minulla oli Siguli siis. Minulla oli silloin Lada. Ja sellega me sõitsime siis. Ja sillä me kuljettiin. Ja siis ühel hommikul ma lähen palvele ja palun Jumala käest. Muidugi me oleme rääkinud, Jumal kingi meille buss koguduselle. Ja eräänä aamuna, totta kai me olimme puhuneet siitä ennen, mutta eräänä aamuna mä menin rukoilemaan ja pyysin Jumalalta, Herra, lahjoita meille bussi. Ja me palvetasime. Ja me rukoilimme. Ja yksi hommikul Jumal rääkis minulle. Ja siinä aamuna Jumala puhui mulle. Me palusin muidugi raha bussi jaoks. Totta kai me rukoilimme rahaa sitä varten, että saisimme bussiin. Aga Jumal ütles, ma ei anna raha, aga ma annan bussi. Ja Jumala sanoi, että mä en anna rahaa, mutta mä annan bussiin. Ja tänään Kihni kogudus on siinä. Ja tänään Kihniön seurakunta on tässä. Kes kinkis meille selle bussi. Jotka lahjoittivat meille tämän bussin.
Ja selle bussiga me oleme üle Saaremaa käinud evangeeliumi kuulutamas. Ja tällä bussilla me kulimme ympäri Saaremaata julistamassa evankeliumia. Ja kõige kaugem reis selle bussiga on Moskva Punase väljakul, kus Peedu kuulutab seal peale seda bussi evangeeliumit. Ja kaikkein kaukaisin paikka tällä bussilla, mitä me teimme, on Moskovan Punainen katu. Ja siellä Peetu julisti evankeliumia. Seal kõrval. Siellä bussin vieressä, siinä punaisella aukiolla. Ja siis Soome vennad olid ühes, me läksime siit koos. Ja Suomen veljet olivat mukana, me menimme yhdessä. Ja erinevates linnades me olime Peterburis ja siis kõik need linnad, mis jäid sinna teele. Seal korraldati vaimulikku koosolekut, kus kuulutati evangeeliumi, siis oli nii avatud see Venemaa. Ja me julistimme Jumalan sanaa kaikilla näillä paikkakunnilla, jotka osuivat sille tielle. Me menimme Pietarin kautta Moskovan asti ja kaikki nämä paikkakunnat siinä välissä tulivat evankeliumia julistetuksi. Suur tänu Esa sellest. Ja suuri kiitos Esa siitä. Arvo oli ka kaasas. Ja Arvo oli mukana. Et se oli imeline kinnitus. Se oli ihmeellinen lahja. Se on põhjus, miks täna kiita Jumalat. Ja se on syy, miksi me tänään voimme kiittää Jumalaa. Ja ma loeksin Jumala sõna ka kokkudusele julgustuseks, mis ma palusin Jumala käest, mida ma võiksin öelda neid, kes kannavad seda päevapalavust. Mä pyysin Jumalalta sanaa, mitä mä voisin jakaa seurakunnalle, jotka tarvitsevat sanaa. Ja se tuli Pauluse kirjast Filippi kogudusele. Ja se tuli Paavalin kirjasta Filippiläiselle. Ja se on 3. salmist. Ensimmäisestä. Peatükk 3. salm. Ensimmäinen luku ja 3. jae. Ma loen siis selle ja siis ruumu. Ma tänan oma Jumalat iga kord, kui ma teid meelde tuletan. Alati igas oma palves teie kõikide eest, rõõmuga palvetades. Ma tänan teie osaduse pärast evangeeliumiga esimesest päevast siiani ja olen kindel selles, et see, kes teis on alustanud hea töö, viib selle lõpule Kristuse Jeesuse päevani. Amen. Amen. Minä kiitän Jumalaani niin usein kuin muistan teitä. Kaikissa rukouksissani rukoilen aina iloiten teidän kaikkien puolesta. Kiitän siitä, että olette osallistuneet evankeliumin työhön ensi päivästä tähän asti. Ja luotan täysin siihen, että hän, joka on alkanut teissä hyvän työn, vie sen päätökseen Kristuksen Jeesuksen päivään mennessä. Niin mä usun, että kes on nyt työ üle võtnud ja seda edasi teevad. Minä uskon, että nämä, jotka ovat ottaneet tämän työn ja vievät sitä eteenpäin, Et nad lähevad samuti evangeeliumiga üle veel selle saarelle. ja että uskon, että he menevät evankeliumin kanssa tämän saaren rajojen ulkopuolelle. Ma olen saanud vähe olla koguduse keskel. Mä oon saanut olla aika vähän tämän seurakunnan keskellä. Ma olen bussijuht. Mä olen bussikuskina. Ja põhiliselt nädalalõpud on kõik sõidus. Ja lähestulkoon kaikki viikonloput minä olen joutunut olemaan töissä. Ja ma küsisin üks hetkel, Jumal, mis minu töö on siis? Ja mä kysyin, että Herra, mikä on minun työni? Ja siis tuli südamesse, et ma saan palvetada nende erinevate inimeste ees, keda ma sõidutan siia ja sinna. Ja minä sain vastauksen, että minä voin rukoilla näiden ihmisten puolesta, joita minä kuljetan. Ja võib-olla ma ei ole näinud veel vilja otsa. Ja ehkä mä en ole vielä nähnyt suoraa hedelmää. Aga ma usun, et taevas ükskord võib seda näha, kelle eest me olen palvetanud, keda Jumal juhib kuskil või kedagi tee peale, kes võib päästetud saada. Mutta uskon, että taivaassa me tulemme näkemään nämä hedelmät ja näitä, joiden puolesta me olemme rukoilleet, ketkä voivat tulla pelastukseen. Nii et tööste põhjustel Jumala tänada. Että todella meillä on syytä kiittää Jumalaa. Ja muidu ka isiklikult oma elu pärast. Ja henkilökohtaisesti myös oman elämämme puolesta. Ma ei ole nii õnnelik kunagi ega mõistnud seda väärtust, et olla Jumala laps. Mä en ole koskaan ehkä ymmärtänyt tätä arvoa, tätä arvoa, että me olemme Jumalan lapsia. Että olen Jumalan lapsi. Parem olin koguduses nagu inimeste keskel. Ja ei tea, mis maailmas toimub. Joo.
Aiemmin kun mä olin kogutus inimeste keskel oli, siis ta palju ei näinud, mis maailmassa. Joo. Että aiemmin kun mä olin seurakunnassa, niin mä en tiennyt, mitä tapahtuu maailman ihmisten keskuudessa. Aga nüüd ma olen hakanud seda nägema. Mutta nyt minä olen ruvennut näkemään sitä. Ja see on teinud mind nii tänulikuks. Ja se on tehnyt minut hyvin, hyvin kiitolliseksi. Sest ma näen, kui palju valu, Koska minä näen, kuinka paljon kipua, kui palju raskusi nendel on. kuinka paljon vaikeuksia heillä on. Mina, kui usklikkon, võin Jumala peale oma lootust panna. Ja minä kun uskovainen voin luottaa Jumalaan. Ja abi tuleb. Ja se apu tulee.